Smart Logistics tarjoaa sinun yrityksellesi innovatiivisen ja joustavan tavan optimoida yrityksesi kuljetukset. Kaikki käytössä olevat taloushallinnon järjestelmät sekä älypuhelimet ja ajotietokoneet ovat helposti integroitavissa Smart Logisticsiin. Oikea tieto on siis aina siellä, missä sen pitää olla, ja oikeaan aikaan. Smart Logistics soveltuu niin paikalliseen jakelutoimintaan kuin kansainväliseen rahtiliikenteeseen. Siinä huomioidaan myös laiva-, juna- ja lentokuljetukset. Tuoteryhmät on hinnoiteltu joustavasti erikokoisille yrityksille. Kysy lisää suoraan myyjiltämme. Kaikki tilaukset optimoidaan välittömästi järjestelmään syöttämisen yhteydessä. Aito reaaliaikainen optimointi muokkaa automaattisesti koko kuljetusaikataulua reaaliajassa. Sinun laatu- ja tuottotavoitteesi aidosti huomioiden. Smart Logistics huolehtii itsenäisesti kaikista kuljetusresursseista ja ymmärtää kuljetusten vaatimukset. Se tietää kuljetusresurssien tilan, kuten rekkojen ja trailereiden sijainnit ja lämpötilavaatimukset. Smart Logistics reagoi reaaliajassa kaikkiin äkillisiin resurssimuutoksiin, ongelmiin sekä tilauksiin. Näin se vähentää ajojärjestelijöiden työtä, lisää yritysten tuottavuutta ja parantaa laatua. Erittäin selvä ja helppokäyttöinen käyttöliittymä karttoineen puolestaan takaa miellyttävän käyttökokemuksen. Voit luottaa siihen, että Smart Logistics ohjaa kuljetuksesi tuottavasti ja turvallisesti perille. Reaaliaikainen optimointijärjestelmämme perustuu useiden maailmanlaajuisten yritysten käyttämään multiagenttiteknologiaan. Smart Logistics. Smart Optimizing. Kilpailuetu, mitä olette etsineet.